peli sujuu hyvin. Nyt oli Nilssonia vastaan ja eka erä alkukin oli aika unelma, että 10-0 oli ja sitten eipä siinä muuta, että keskittyminen oli loistava tällä hetkellä ja ei oikeastaan missään vaiheessa herpaantunut. Ja seuraavaksi nyt tulee vastaan Gemke, se on voittu yhdessä kuin mun peri, että tässä nyt ollaan just varmaan yli tunnin peliä, että ne on varmaan väsynyt, että mulla oli syliote, sitä ei ikin tiedä, että se itse on yksi juoksija vaan. Taistelu tulee olla.